Pidä se turpa kiinni. Ash today. Okay. Onko tässä tuli tällainen video? Video vasta. Kuuliks sä? Joo. Niin, teitkö? Pesitkö perseellä tänään? Okay. Tää. Joo, mulla on pelin parhaat lootit nyt jo. Ilohan mä toin sulle poikaystävä Venä. What the fuck? Siis tyttöystävä. What the fuck? Tää on trans, kato. Ei! Ei mitä? Kenen kanssa siellä leikit nyt? Mä tiputin sen. Tiputit sen? No se elää, Jones Wick. Jones Wick, eikö se Wick? No my problem! Ei, tää meni ihan pieleen. Aseella ei. Muchas gracias, afición. Este para vosotros. Tuli mun SMG, sisu! Tänne! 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 Mä menen nyt tähän. Mä lensin! Katso, mä lensin aika korkealle! Ui! Kattokaa, mä oon jumala. Mäkin on! Jee! Täällä on muuten joku kuollut. Eli mä saan lentää. Täällä on flintknokki. Ei, se ei oo ees hyvä. Venä. Jee, mä sain! Pommeja! Pommeja! Minä olen pelui! Oikeesti, pystyykö sä tappaa? Pystyn, et sä on tiimiläisiä. Kyllä mä nyt tapan. Joo, kyllä mä nyt tiesin, että voi tappaa ja mä oon ihan päällä, joo. Niin, mutta et sä on ihan tiimiläisiä. Joo, kyllä mä senkin tiedän. Milloinko sä oot aloittanut tän pelin? Mä muistan. Koska mä oon aloittanut chapter 3 season 1. Mä olin 4 vuotta sitten. 4 vuotta. Ai siis sun en oo vai aloittanut silloin? Siis on ykkösellä. Täällä oli joku maakieli. Täällä on tyyppejä, apua. Lekin Tossa meni oli tonne maakiertäjä bunkkeriin. just äsken. Tossa oli maakiertäjä just äsken. Maarotta. Niin se oli maarotta se. What the fuck? Se kiiti tossa maan sisällä. Ui juma. Mennä auto, Lamborghini. Ostit tää auto. Tää on business-taksi. Paljon sä maksat tästä autosta? En mä tiedä, 1500 veruksi. Mitä? Joo. 1500. Meidän kaveri ajaa. Mulla on hiton botit oikeesti käyttää tota ihme uutta käsihanskahommaa. Tämän jakson on oikeesti vitsi, niin ärsyttäviä. Ton takia se on business-taksi, koska se tekee noin. Ja muutenkin tää oli aika kallis. 1500. Mieti, tää kyytikin maksaa 1500. Joo, ei maksa. Ajaa. Se on 300 metri päässä. 200, 300. 100. No niin, mennään hakkaan. Aja. Ei oo varaa ampua. Aja. Oikeesti hiton botteja källi paska jo. Sinne päin. Ei tänne päin. Ja sen päältä nyt hyvänä aika. Se pölle meidän auto. Nopee. Hoidetaan Niin tää. toi on just ne, jotka käyttää sitä hiton hanskaa, jotka ei osaa pelata. Ne vetää kätteen. Niin. Joo, ributtakaa mut ihan tossa. Mä tarvin mun loottia takaisin. Kato kun nää on tällaisia... No tällaisia. Joo, no mä just tarkoitan, ne on hiton ärsyttäviä. Ei osaa pelata, ne on hiton botteja.
No ei ne osu kuva sillä niin ihme hanskalla. Avoin. Onko nyt se selkuyttävä ääni? Missä se on? Mä tiedän, menkää nyt revaan mut. Jo tapa se, kosta sille. Kosta, tapa se! Missä? Ei, kun se hit on knokki! Pälli! Kosta! Ei, kruunu! Ihan oikeesti se oli Joo, mun. chilla. Kaikki mä tapoin itse. Tää on Oli mun. Antakaa mulle mytikki, mä otan mytikin. Et kun minä otin sen. No niin, riiputtakaa mut nyt, hyvänen Joo, aikaa. mutta kun täällä on näitä maarotteja. Niin. Jotka haluu vissiin odota meitä ja tappaa meitä. Voit sä tulla sisu auttaa meitä? Kato, ei Voit ne odottaa osaa selästä. mitään. Tuolla mä haastan jotain muita. Ei ne osaa mitään. Sä nyt huomaat, että ne ei osaa mitään. Noniin. Mä oon ihan botta. Nyt riiputaa mut! Riiputaa mut! Joo, chill out. Riiputaa! Musta tulee huumo. Sisu me riibuttas ja mä tapan näitä täällä. Ok. Mulla on huono aimi. Joo, mulla on hyvä aimi. Ok. Kato, ei ne osu, ne on botteja, ne ei tiedä edes mitä ne tekee. Ne ei tiedä mitä Fortnite varmaan, mikä se on, vaikka ne pelaa sitä. Mä menen suoraan sinne hiton bunkkeriin. Mä imuroin ne kaikki lootit. Imuroin. Joo, täällä on sitten ihan oikeet pelaajia, että muuta. Okei. Voitteko te tulla vähän jelppaamaan? No hätä. Siis niinku... Ne ei oo kyllä kovin oikeita. Onhan ne on oikeesti. Mitä ne? Tossa sulle tommasta, tommasta. Joo, mä pelaan täällä, mä en voi lopettaa. Päästäkää mut sisään. Tule edit sisään. Joo. Onks tää mitään hiilimulla? Niin joo. Siinä on fisi. Mä sitä katon. Risjuoma. Tässä on 30. Meillä pitää olla suunnitelma. Nousko. Toi oli paras. Onko meillä toinen? Joo, toikin oli. Mennään selkään. Vähennetään pelaajia. Joo, mä oon niin... Antakaa mä sen. Vitsi. Joo, mitä hittoa tää yks vetää? No mä tuun. Nää ei oo kuullut pelistä Fortnite. Ei ties mikä on Fortnite. Mulla on 11 tappaa. Pysytään täällä. Venä, mitä meillä on 21 tappaa tai mä oon tapettu pelkkiä nyt meitä tulee botteja. haaste jotkut superpowers kylpääks tyypit. Tää on tommonen jos joku haluu. Onko des mitä hankkia? Tää on Avataan eka aseet ja ne tuttuu sinne. Apua! Joo, Ottasin niihin, mut mä jäin jumiin tohon. Mä jäin jumiin tohon äsken. Ei ne osaa varmaan mitään. Kuoli. Osaa ne vähän. Joo, no niin, önössöjä! Yksi jäi. No mä oon täällä ihan vaihtamassa. Ihan niinku huonolta laitosta. Voitteko te tulla auttaa? Tossa on joku poraaja tossa. Anna mulle se medaljonkin sisu, sulla on 2. Ei, tulkaa, avatko tää, äkkiä. Riivatko. Edittaa se nyt, hyvänen aika. Riivatko? Reva mä hiilaan. Eikö ei? Nyt ette oikeesti lopeta tuota, mä oon 3 HP. Otaks meidän... Ihan oikeesti, anna se. Siinä on 2. Mulla oli niinku yhtä paljon niin HP:tä kuin sulla, ihan vaan tiedoksi, niin joo. Älkää ottako tuota tossa. Nyt ihan hittiä, me ei voida hiilaa.
Oi. Onks meillä Sitä suunnitelma? please joo. Joo, no No, tää menee tästä niin. stormiin. Jottutta lähdetään. Tossa on jotain pelaajia. 110. Toi on ihan oikea pelaaja. Tapoin. Ylhäällä lentää. Jossain ihan helvetissä. No mä tapoin yhden tyypin. Ei! Se meni knokkiin. Yes! Jes, täällä on nitrot. Oot Mä 2 pääsen vihreäkin stormistuudessa. voittaa. 1 Jos me nyt voitetaan, me saadaan superhyper tota voitto. Koska meillä on, saadaan voittaa. mulla ja Sisulla on kruunut. Ja sitten, meillä on 24 pappaa ja mulla on just 12. Monta teillä? Liian vähän. 10 vaan. Mulla on 12. Okei, mut silti me voitetaan tää ihan varmasti. Voidaan me mennä vaan tuohon vuoreen. 2. Se on muuten Mä yksi en ollut tyyppi meidän. ikinä siellä, missä niinku on Ei mennä ollut sittenkään tappoja. vuoreen. Mennään tonne vuoreen. Toi on hyvä. Ai tonne. Aina, mä en oo ikinä ollut siellä. Mä oon aina ollut ihan myöhässä. Aika. Ui. Oh fuck. No. Missäköhän se yksi viimeinen on? Kämppää tai stormissa. No niin. Kuitenkin voitetaan tää. Ei se haittaa, vaikka mä hävittäis. Joo. Mun chesti. Ei kun mun. Mitä sit Mä tuli? avaisin Itse. sen jo. Nyt jos olisi se flintknokki, niin olisi kyllä kiva. Haluatko tuonne? Ok, ihan sama. En mä kyllä tarvii sitä enää, se on varmaan joku botti kuitenkin. Joko mä lähden padilla katsoa, missä se pettää. Onko tätä placea edes otettu? Elääks se Ei. ees? Mä tiedän. Jos on joku hacker. En mä tiedä. Sit se on hacker. Mä luulen, että se kämppää täällä. Joo. Ei kämppää. Venä, mä kuulin se. Se on tässä! Aa. Oisin noin. Venä, se on botti, älä tapa! Älä tapa! Tupla.